Niin tota vaihtopenkille. Lähtee sitten. Jackson pitsanin käsiin. Jacksonilta pari nättiä. Palloskriiniä. Jackson vastaa Nurdle. Hyvin pysyy Nurdle edessä, kunnes kaatuu ja Jackson naalaa hyvää. On jäänyt aika lailla vähäiseksi ja kun ne onko vetää kolmella ulkomaalaisella, niin ne... Kovrien nousua tuli ja Jackson. Jacksonia vastasi Lawrence. Jackson seppä kolmonen ilmaan sisään and one. Näin ei käynyt. Minuutti erää jäljellä. Menettää Nikkarinen, vapaana Jackson, pystyy Nikkarinen, on saanut itsensä koottua ja käy viime. Pitää huolen Manny Pearson, hakamaa lähtee haastamaan, ei kuitenkaan. Pitää päästä, ja siitä levitys, ja sitten olipa kaunis blokki. Nyt pelaa sitten. Tämä pallon Jacksonille, Jackson, impulsia vastaan. Jackson. Tää aukeaa Arturinen puolelle. Jackson. Pääsee nyt haastamaan juoksemaan. Luotus levypallo ja kotijoukkoille. Jackson tulee itse pelaajille. Tätä ei NBA:ssä kovinkaan paljon nähdä. KJ Jackson kolmonen. Kasaka, neljä Boyd ja Jackson ja kolmonen. Boja! Jackson. Ottaa oman ratkaisun. Jackson hakee hänet. Adamsin palloskriini. Jackson oikea käden haastoon. Hyvä ilmaan. Hyvä Boyd. Päälle. Pallo jälleen pelissä. Oli karkoksi niin ensimmäinen joukko virhe vastaan. Livingstone. Yeah. Johto 3 pisteeseen, kun 4-0-5 tätä ensimmäistä kymppiä jäljellä. KJ Jackson! Jackson, Adamsin screen, Jackson takaa oven, Kilpinen loppuun asti! Ja niin edelleen. Hyvä apupuolustus Juho Lehtorannalta, Pippen! Jackson kaatu pohjaan 3-sikin alueelle ja leijat. Jackson, hyvä rytmivaihdos ja ajelee loppuun. Nokialaismiehistöllä oikein muutenkaan, mutta näillä taas tippuu juuri. Jackson. Loteri. Puoli näyttää. Four. Äänet puolustaa. Lähti korja, mutta hyvin Nikkarinen mukana. Hei Nikkarinen raudalle. Ei pysty viimeistelemään Jacksonin. Vastassa Hall. Jackson väkisin raudalle asti. KJ Jackson. Jackson tuosta ykkösellä tykittämään vaan lähtee ajoon, nostaa korin alta levytautta sisään. Naarattiin KTP riveinen, erinomainen kolmen pisteen heittäjä. Tullisellaan. Kolkki kuittaa tuu ja sen jälkeen on lähellä tuossa. Vähän siinä pitäisi sitten omassa tulituksessa häplää pallon kanssa. Hidasta ja staattista tämä Koprien pallon liikuttelu, mutta Jacksonin oma. Jackson. Vastaa Vaxlax. Jackson, Steppä, kolmonen. Jälleen KJ! 4.45 jäljellä. KJ Jackson kolmosen ja se on pohjassa. Saa Nikkarinen kättä väliin. Jackson vastaan lai. Tällä kertaa Jackson ottaa Steppä kolmosen. Se on hyvä. Okei, siellä sitten KJ Jackson tuon levypallon. Pippen kolmonen vapaana. Jackson vastaa Waters. Jackson lähtee tätä tilannetta hyödyttämään Antolos Livingstonille. Jackson ulos. Livingston vasta palloon ja pohjaa. Hieno harhautus. Kovaksi.
Rooli, Nenonen ja Ahonen. Neljällä kotimaisella Vilmas siis tässä kohtaa. No nyt. Oma heitto. Ja sinne menee. Niin Aaron käyttää Justus Kilpisen. Korjataan Juho Lehtoranen, Greenin, Jacksonin, Step Back kolmonen. Sinne menee.